Sari tässä, hei! Elikkä mä olen lähdössä pois täältä valvotusta tapaamisesta. Mulla on tässä no siellä on se pehmeä. Tänään me oltiin vaan tuolla juoksuhuoneessa. Mihinkäs mä tän laitan? Mulla on tässä operaatio vähän tyhjentää nämä jumppapallot. Ainakin vähän tyhjemmäksi. Tänne ei voinut jättää vielä niitä jumppapalloja. Voi noin valvojat tietenkään tiennyt sitä asiaa. Mä siis sanoin, että mä voin lahjoittaa nämä pallot tänne. Niin sehän vastasi tuossa aamulla, että ei ne voi ottaa tänne. Täällä on vaan yksi tämmönen iso pallo ja kun meillä on 3 lasta, niin mä halusin ottaa 2 palloa ostaa lisää, että me saadaan vähän paremmin niinku leikkiä. Että no, ensi kertaan selvittää sitten koordinaattorilta, että saako jättää palloa tänne. Elikkä hunaja mukaan. Lapset tykkäs maistella hunajaa. No niin, no sitten pysyppä siellä pystyssä. Mutta vesipullo mukaan, mitä jää jäljelle. Nyt tapahtuu niinku tyypillinen kuvio, niinku, mitä narsistiperheissä tapahtuu, että se haluaa, että lapset riitelee kauhean paljon keskenään ja tappelee, kun lapsilla erittää. Mä kirjoitin Ailalle tällainen, että U tarkoittaa uuta, Urho plus Aila, yhtä kuin rakkaus. Kun tuossa lopussa, kun tuli esille siis tässä tai monen tapaamisen aikana, että tytöt puhuu Urholle tosi rumasti. No, sisarukset puhuu yleensä aina välillä toisille rumasti. Mutta sitä kokonaisuutena, niin mä Ailallekin sanoin sitä, että kokonaisuutena on tärkeää, että te rakastatte Urhoa, ettekä puhu sille kaiken päivän aina vain huonosti. Ja rumalla äänellä, joka tilanteessa niin tiuskia ja äyskiä ja komentaa Urhoa niin rumalla äänellä. Et mä ymmärrän sen. Mutta että sanoin Ailalle siitä, että mitä puhuttiin jo ennen kuin ne joutui isälle. Että narsisti tekee sillain, että se saa sisarukset tappelee ja riiteleen keskenään. Että niillä on eri puraa. Koska narsistipersoonana se tarvitsee sen, että perheenjäsenet riitelee ja että kotona ei ole sitä rauhaa. Että rauha ja rakkaus ei vallitse kotiympäristössä, vaan siellä on eri pura ja kiukku ja paha mieli. Koko ajan niin sitten narsisti on tyytyväinen ja voi hyvin, kun siellä kaikki riitelee keskenään. Niin mä kirjoitin Ailalle siis tuon, ja kun mä halusin sanoa tuon asian sille vähän hiljempaa Ailalle, että Urho ei kuule. Niin mä vähän sille hiljemmalla matalammalla äänellä sanoin, että on tärkeää, että te kuitenkin sovittaa niitä riitoja ja asioita, että te tarvitte toisianne sitten, kun te olette aikuisia. Ja nyttenkin lapsuus on mukavampaa, jos teillä on niin sopuu teidän välissä. Pakkaan nää. Mä otin nyt kuplamuovia tähän kehiin, että se säilys vähän varmemmin ehyenä, kun se yksi kuppihan särkyi se yksi tapaamiskerta. Mutta se johtui siitä, kun se kassi tippui maahan. Niin, että on tärkeää, että välit säilyy hyvänä. Niin. Oli niin kuin jotenkin, kun se tuli se täti siihen heti viereen, kun mä olin puhumaan matalammalla äänellä. Niin kuin ei Ailalle tuosta. Ja sitten mä kirjoitin tuon, niin se kyttäsi, kun mä hoitan siinä, että mitä mies siellä kirjoitan, kun mä yritän selvittää lasten välejä, että mä saisin ne tykkäämään toisistaan tai
sopimaan riidat ja olemaan niin kuin inhoamatta, koska jotenkin heijastuu, että Urhoa ja Ailaa ärsyttää kaikki mitä Urho on, mitä se tekee, ja sitä ei ollut aiemmin. Mutta että kun narsisti luo kotiympäristön sellaiseksi, että siellä on eri pura ja eri sopu, eikä se tue lapsia näissä riitaisissa tilanteissa tai eri puratilanteissa mitenkään. Se auta ymmärtämään, että Urho on esimerkiksi pienempi. Se osaa kaikista vähiten, Urho osaa selvitellä niitä heidän jotakin tilanteita, kaikkia mitä siellä syntyy. Mutta että sen tietää, että jos on narsisti vanhempi, jonka kanssa lapset asuu, niin siellä vallitsee lasten kesken pidemmän päälle huonot välit. Ja sitten mä sanoin Ailalle, että muistatko silloin, kun on puhuttu siitä, että hän itsekin on nähnyt, että minun sisarusparvessa, kun meitä on 8, niin kun meitä ei ole niin kuin autettu selvittää välejä. Mutta mä en tiedä, johtuuko se minun perheessä narsismiudesta, vaan onko se vain sitä, että siihen maailman aikaan, kun minä olen ollut pienempi, niin silloin hän on ollut, minä olen nyt 46, niin silloin 30-40 vuotta sitten ei ole kauheasti ollut niin kuin tunnetyöskentelyä ylipäätään perheissä. Että on niin kuin vaan vaiettu asioista. Niin se on jo opettanut mulle, ennen kuin mä opiskelin narsismiutta, niin jos niin siis tärkeys siitä, että tunteita ja asioita käsitellään. Että asioista ei vaieta. Oli se asia mikä vaan, niin siitä ei vaieta. Eikä hyssytellä, vaan niistä tärkeää puhua asioista asioiden nimillä. Joo. Vetässäänpä sitten nämä kaikki mukit ja lusikat tänne koneeseen. Urho oli tehnyt mulle tämmöisen askartelun. Täällä on tällaisia tyyppejä. Se meni sitten osaavalla kännykkäkotelo. Olen tosi iloinen, kun se oli askartellut mulle. Sitten tänään mä kyselin vähän Ailalta siinä sivussa, että mitä Urho osaa tehdä näitä tehtäviä. Selvisi, että ei se hirveästi osaa tehdä vielä niin näitä numerotehtäviä paljon. Mutta me tehdään niitä sitten 2 seuraavalla kerralla yhdessä vähän enemmän. Kassin pakkaus. Joo. Ja ulkona sataa vettä. Mä oon menossa nyt yhteen toiseen paikkaan. Menen yhteen toiseen paikkaan nyt yöksi. Entä missä mä olin? Mä menen sinne lapsenlikaksi illaksi. Niin sitten minua tullaan nyt hakemaan. Kerätä kaikki lelut täältä. Eeva ilmeisesti vähän, kun mulla on aina näitä keppejä mukana, niin Eeva ehti vähän niitä värittää tuossa. No me oltiin nyt yli tunti tästä 2 tunnin tapaamisesta. Me oltiin yli tunti sitten nyt siellä tuolla juoksuhuoneessa. Ja se oli kyllä kiva. Me pelattiin jokamiehen polttopalloa, jalkapalloa useampi erä, jokamiehen polttopalloakin useampi kerta, että kaikki oli palannut. Ja sitten niillä isoilla palloilla kanssa kerettiin pidempi pätkä ja oli helpompi, kun niitä oli nyt enemmän niitä palloja, niin ne sai sitten jokainen vähän leikkiä pallolla.
Vähän hopustin tästä nyt vaan kaikki kassiin ja sitten mulla tulee se kaveri tosta kohta hakkeen, niin ei tarvi onneksi vesisatteessa niin kauheasti mennä. Joo, mutta siinä oli niinku, kyllä se tostakin niinku joka välissä Urholla kerkisi tulla paha mieli. Mutta osaksi myöskin siis sen takia tuli paha mieli, että se asia vielä, että Urho teki niinku tavallaan väärin, kun Urho ei osannut mennä niiden sääntöjen mukaan koko ajan. Mutta sitten kun tytöt käytti aika rumaa äänensävyä Urholle siitä, että kun se tekee taas väärin ja se tekee taas väärin. Sellaistahan perheenjäsenten kesken on. Kylläkin. Mutta sitten kun mä en kerkiin niitä siinä selvitellä sen enempää. Että ei se ole niin epänormaalia, että sisarusten kesken tapahtuu kärhämää ja puhutaan rumalla äänellä. Se ei ole poikkeavaa. Totta kai sisarukset tekee sitä. Mutta niin kuin mä toivoisin, että mä saisin olla lasten kanssa auttamassa noissa tilanteissa, että meillä olisi enemmän aikaa olla yhdessä ja että meillä olisi niinku kassi kiinni. Niin. Semmonen huone, pehmoleluja. Joo, eli mä toivon, että mulla olisi enemmän aikaa olla minun lasteni kanssa. Että mä kerkiäisin antaa 2 aikaa jokaiselle. Keskimääräisestihan niillä on jo parempi fiilis siitä, kun ne saa jokainen minulta 2 aikaa. Eikä vaan niin, että tää ainoa 2 tuntia, mitä me nähdään, niin me ollaan kaikki yhdessä yhtä aikaa. Ja se menee pelkästään siihen välien selvittelyyn. Eli meillä ei ole yhtään rentoa, rauhallista, tavallista aikaa olla yhdessä, vaan lähinnä pelkkää välien selvittelyä. Niin olisi kyllä aika, että me saataisiin alkaa olemaan enemmän aikaa yhdessä. Se pitäisi olla tavoite, että me päässään enemmän aikaa olla yhdessä. Koska suurin osahan tästä eripurastakin johtuu vain siitä, että aika on niin lyhyt. Mä ostin eilen Kirpputorilta 7 eurolla tällaiset. 7 euroa maksaa tämmöiset Sorelin kengät. Koska täällä sataa vettä. Ja minun kenkäni olivat sellaiset talvikengät. No niin. Luukku kiinni. Pia siellä soittaa. Hei huone. Heippa! No niin. Ootapa. Moi, eli kyyti tuli, niin mä menen tuohon autoon, niin mä sitä aika lailla heti lopettelen. Mulla oli kato tää video päällä. Joo, ei se kuulu. Fia just sanoi, ettei se haittaa, se kuuluu. Joo, sorinaa soitin tossa. Ei se haittaa. Sä tarvinnut apua siellä. Niin joo. Ajattelin, että mä olisin vienyt ton auton tonne kauemmas parkkiin, mutta niin joo. No, kun mä olin just video päällä, niin Menneekö tää niinku kiinni? Ainakin sain kädet mustaksi. Joo. Ehkä ihan hyvä sataa vettä. On hyvä. Tuo oli just mä eilen Kirppelilta hain tällaiset kengät, että kestää sattaa. No niin. Kun mulla oli vain sellaiset talvikengät, jotka menee pilalle, jos ne kastuu. Joo. Mutta me tästä jatketaan Pian kanssa päivää. Ja siis tästä perhejutusta, mistä mä olin selittämässä, niin mä kertaan vielä vaan niinku sen, että on tosi tärkeää perheen jäsenten kesken, että on rauha ja yhteistyötavoite.
että tavoitellaan yhteistyötä ja yhteistä hyvää ja yhteistä rauhaa, niin narsistihan ei tavoittele sitä koskaan, vaan se tavoittelee päinvastoin. Kun narsisti jotenkin niinku, feed off the bad energy. Eli silloin kun hän saa siis, hän ruokkiintuu, se on hänelle ruokaa se paha energia, paha ilmapiiri. Että narsisti tarvii voidakseen itse about sitä riitaisaa ja eripuraa, eri sopusta niin kuin kotimiljöötä. Koska narsistin sisällä itsessään on hirveän epämukava, ahdistava, tuskainen ahdinko ja niin kuin ristiriitainen olo, siis ihan jäätävä. Että meistä tavallisista ihmisistä ei koeta kuin pieni prosentti, mitä me pahimmillaan koetaan verrattuna siihen, mitä se narsisti sisimmässään niin oikeasti kokee. Eli siitä suunnasta on helpompi ymmärtää, että se narsisti tarvii, että se hänen perheenjäsenet on hirveässä ristiriitaisessa olotilassa keskenänsä, koska silloin sillä narsistilla on vähän niin kuin semmoinen olo, että kaikki muut täällä riitelee ja hän on vain tässä päällisin puolin näyttää coolilta ja tyyniltä, rauhalliselta. Et siinä on joku semmoinen tausta, miksi narsisti tarvitsee sen, että perheenjäsenet riitelee ja voivat huonosti ja vaikka inhoavat toisiaan. Koska siis sitä ei voi sanoin kuvella, miten kaikkia epämukavaa ja inhottavaa olotilaa sillä narsistilla on siellä sisimmässä. Joo. Mutta se on tärkeää asetella ne rajat. Täällä tulee lämmin tällä autossa. Joo, mutta pitäkää huolta itsestänne ja pitäkää huolta siitä, että teillä on oikeus voida hyvin. Ja perheessä on oikeus voida hyvin jokaisella. Ja jos siellä perheessä olevat aikuiset ei pysty huolehtimaan siitä, että perheessä voidaan hyvin, niin silloin lapset usein ei voi hyvin. Koska harvemmin ne lapset keskenään osaa selvitellä näitä eri puraa, mikä on luonnollista. Joka ikisessä ihmissuhteessa on jonkin verran eri puraa. Että terve ihmissuhde on sellainen, jossa on jonkin verran eri puraa sen takia, että silloin kumpikin on niinku aito ja tuo aidon itsensä niinku esille, niin silloinhan siinä syntyy erimielisyyksiä, joita voidaan selvitellä. Mutta kun narsistisessa perheessä, jos on narsisti perheenjäsen, pääjäsen siellä se aikuinen, niin se ei halua, että niitä selvitellään. Se ei halua, että sinne koittaisi se yhteinen rauha. Mutta me voi ihan kavereiden kesken, ystävien kesken tavoitella sitä rauhaa ja yhteistyötä ja yhteisymmärrystä. Ja työpaikoillakin voi sitä vaatia ja etsiä ja hakea yhteistyötä ja yhteisymmärrystä ja yhteistä hyvää. Ja ainakin niin omassa sisimmässään, kotioloissa, niin itsensä kanssa voi vaalia sitä sisäistä rauhaa. Koska omasta sisäisestä rauhasta käsinhän se lähtee se, että me luodaan toisen kanssa se yhteinen rauhallinen suhde. Kaverina, ystävänä, työkaverina. Joo, mutta mä lopettelen nytten. Heippa tirallaa!